Tää tarha olisi tarkoitus nyt siistiä kertulle. Tää on ollut siis ihan täys hiekkatarha, mutta kun täällä ei ole vuoteen ollut kukaan, niin tää on vähän kasvanut. Niin, nyt me lasten kanssa täällä kerätään. Nypitää ainakin nää, mitkä nää on nää auringonkukat täältä. Auringonkukat pois täältä tarhasta ja jotain saipaa tänne nyt varmaan jää, mutta siitä ne tallautuu sitten pikkuhiljaa. Vai mitä, Mila? Se siistiminen loppui nyt sitten semilyhyeen, kun jääpäällä tuli harmitus ja tältä alkaa sataa vettä ja silleen, mut kohti jopa menee päikkäreille, niin sitten mä voin tulla jatkamaan tätä hommaa. Ja nyt vähän sain näitä muutaman kasan tehtyä. Mila taitaa haluta, että me ollaan vähän aikaa sen hevosia. Ja se pistää meille portin kiinni. Sitten pitäisi uusia kaikki nämä tarhat. Aidat ja langat ja kaikki. Voitko sä laittaa tämän portin kiinni? Joo, voin. Selvä. Tämä hirviö jatkaa ruoan keräämistä. Kiitos. Mitä sinä, prinsessa, syöt? Sinä et syö näitä. En syö niitä huonoja, mutta syön. Minä syön. Minä syön näitä. Hyvä. En ota siis niitä pois. Otan vain nämä huonot ruoat, koska olen hirviö. Mä tykkään syödä rumaa ruokaa. Isi, tunne pääsi kantarelle. Isi, mä vähän kantarelle, joo. Tunne ottaa. No mä näytän sit, kun tuut sen ylös. Eikö mä oon sen aina nyttä? Kohta, isi käy vähän syömässä. Okei. Nonni, valmista. Eihän tää nyt todellakaan vielä mikään hiekkatarha oo, mutta suurin osa semmoisesta vähän niinku pilalle menneeksi päivänkakkaroista tommosesta on pois. Siitä se pikkuhiljaa sitten tallaantuu taas hiekaksi. Tällä mennään. Sitten talliin pitäisi karsina alustaa.